Tervetuloa Slowdown-sovelluksen käyttäjäksi. Tällä videolla käydään läpi Slowdown-sovelluksen yleiset ominaisuudet. Ohjelma avautuu kirjautumissivulla. Syöttämällä huonekoodin sivun keskellä näkyvään tunnuskenttään pääsee jokainen käyttäjä lähettämään Slowdown-pyyntöjä seurattavalle kurssille. Näkymän oikeasta laidasta opettaja tai pääkäyttäjä pääsee kirjautumaan hallintapaneeliin omalla salasanallaan. Hallintapaneelin toiminnot. Pääkäyttäjä voi lisätä ja poistaa uusia admin-salasanoja. Hallintapaneelissa voidaan lisätä ja poistaa Slowdown-huoneita. Uudet huoneet tallentuvat listaan näkymän keskellä. Listasta voidaan suodattaa huoneita nimen ja luontipäivämäärän mukaan. Listasta voidaan myös kopioida huoneen ID tai poistaa huone. Kun opettaja on luonut huoneen, voi opettaja kopioida tila-ID:n ja jakaa tämän haluamansa kanavaa pitkin opiskelijoille. Tila-ID:lle kirjautumalla opiskelija voi liittyä Slowdown-huoneeseen. Kirjauduttuaan sisään opiskelija voi pyytää hidastusta painamalla hidasta painiketta. Painiketta voi painaa 15 sekunnin välein. Näkymän tietoruudut muuttuvat sen mukaan, kuinka moni opiskelija on painanut hidastuspyyntöä ja kuinka monta opiskelijaa on paikalla. Tämä antaa opettajalle mahdollisuuden arvioida tilannetta ja mukauttaa etenemistahtia. Kaikki pyynnöt ovat neutraaleita ja nimettömiä. Lisäksi näkymä on kaikille sama, mikä lisää palautteen läpinäkyvyyttä. Jotta voit käyttää Slowdownia, tarvitset laitteen, jolla on pääsy internettiin sekä graafinen selain. Slowdown toimii kaikilla yleisillä resoluutioilla ja sitä voidaan käyttää kosketusnäytöllä tai hiirellä ja näppäimistöllä. Ohjelmasta on myös englanninkielinen versio. Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun.